Y, ka, ko, ne. On MC Negerse ja tää on San Andreas. Meitsistä tuli just nyt tän paikan uus kuningas. Siitsein kans me aina ajellaan fillareilla. Meidän BMXät tunnetaan Los Santosin kaduilla. Vallasit juoksee kun me poljetaan paikalle. Mut joku kukkahattu täti soittaa aina kytillä. Tähti alkaa vilkkuu ja kytti alkaa sataa. Me ei mennä karkuun vaan aletaan aseitamme lataa. Kytti tippuu ku Big Smoke suhun rinkeleitä. Sit alan tajuu et heltit on jo vähissä. Siinä kohtaa Siitsei mulle salaisuuden kertoo. Paina näitä nappeja niin lähetään lentoon. Ylös alas vasen oikea lyksäl 2 rypsärka. Ylös alas vasen oikea ja kytät menee matalaks. Meidän selkää yhtäkkiä jetpäkit räjähtää. Viel kytät pois kodi ja sit päästään menemään. Lähimmällä bensiksel juo vähän sprunkkia. Ja ajellaan Grovelle kuunnellen K-Roussi. Tällaista on meidän elämä täällä San Andreasissa. Paljon parempaa kuin jossain homos Nigeriassa. Grove Street. Home. At least the world. Turpa kiis itse ja anna mä vedän. Du di du du di du di du du. Du di du du di du di du. Du di du du di du di du du. Du di du du di du di du. Jo, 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 yeah. MC Negerse. Tos oli vähän freestyli.